me pyydettiin tosiaan vähän kertomaan tästä pelikasvatuksesta, ja tämä on siinä mielessä kiinnostava aihe, että me ollaan nyt puhuttu tavoitteellisesti pelikasvatuksesta tässä semmoisen 10 vuotta Suomessa, ja se on siinä mielessä aika tuore asia, että vaikka pelaamista on harrastettu jo vuosikymmeniä, että ainakin 80-luvulta saakka erityisesti lapsilla ja nuorilla, niin pelaaminen on ollut semmoinen iso osa sitä nuorisokulttuuria, että ollaan vietetty Nintendojen ja muiden kanssa paljon aikaa, niin tavoitteellisesti pelikasvatuksesta on puhuttu oikeastaan vasta nyt sitten 2009-2010 jälkeen. Ja 2012 Suomessa perustettiin tämmöinen pelikasvattajien verkosto, mikä toimintaa mä tässä sitten kanssa aika paljon esittelen. Tämä on työntekijälähteinen verkosto, mihin tekin olette sitten kaikki tervetulleita, jos pelaamiseen ja pelikulttuuriin liittyvät kysymykset on semmoisia, mitkä näkyy teidän työssä tai kiinnostaa ihan muuten aiheena. Ja aloitetaan sellaisella, että mitä pelikasvatus, mikä siinä on oikeastaan tavoitteena. Mikko Meriläinen kirjoitti tuossa ensimmäisen pelikasvatukseen liittyvän väitöskirjan vuosi pari sitten, ja siinä hän lanseerasi tämmöisen käsityksen kuin pelisivistys. Ja jos tämä väitöskirja kiinnostaa, niin kannattaa käydä googlaamassa se tuolta kohti pelisivistystä ja Mikko Meriläinen, niin saatte sitten lukea enemmän tässä partissa. Ei ihan hirveästi päästä siihen sisälle, mutta katsotaan semmoisia pääkohtia. Ja pelisivistys on käsitteenä tietysti, no, niin kuin sivistys yleensä, niin aika semmoinen korkealentoinen ja hieno ideaalitilanne, jokainen haluaa ajatella itseään sivistyneenä ihmisenä, ja nyt meidän pitää sitten lisätä vielä myös tämmöinen pelisivistys tähän sivistyksen käsitteeseen, koska kulttuuriin on tullut uusi tulokas, digitaaliset pelit ja pelit noin yleensäkin, ja nyt sitten katsotaan, että miten tämä pelisivistys ja pelikasvatus liittyy toisiinsa. Pelikasvatus käsitteenä on tietysti, me tarvitaan vähän määritteitä siihen, että me päästään ymmärtämään sitä, että mistä tässä on kyse. Ja tässä Meriläisen väitöskirjassa se määrittelee pelikasvatuksen tarkoitukselliseksi ja tavoitteelliseksi. Eli jos meillä on esimerkiksi vain pelitoimintaa, mitä tehdään sen ilon takia, niin se välttämättä ei aina sitten ole pelikasvatusta, että nuorisotaloilla tapahtuva pelaaminen, niin jos siinä ei ole esimerkiksi jotain kasvatuksellista tavoitetta taustalla, niin se voi olla ihan vaan pelaamista ja ajanviettoa, mikä sinänsä itsessään voi olla ihan arvokasta, mutta sitten jos me mietitään pelikasvatusta, niin me usein halutaan sille joku selkeä tavoite, miksi me hyödynnetään pelejä tai keskustellaan peleistä tai tarkastellaan pelejä siinä kasvatustyössä, mitä me tehdään. Tarkoitus on vaikuttaa jollain tavalla siihen pelisivistysprosessiin, mikä meillä kaikilla on koko ajan käynnissä. Eli jos me kasvattajina tietysti halutaan jollain tavalla suunnata sitä prosessia sellaiseen suuntaan, että se on tuo enemmän hyvää kuin lisää esimerkiksi pahoinvointia, niin se on se, mihin pelikasvatuksella pyritään. Eli yritetään vaikuttaa siihen prosessiin, sen kulkuun ja kehittymiseen sillä tavalla, että meidän kasvatuksen kohde, niin siitä tulee hyvinvoima ihminen. Ne keinot on kasvatuksen keinoja, että pelikasvatustakin voi miettiä nimenomaan mediakasvatuksena, että pelisanana tuo siinä vaan sitten sen tarkennuksen siihen, että me keskustellaan tästä tietystä mediamuodosta. Ja siinä tapauksessa tavallaan samantyyppinen käsite kuin esimerkiksi elokuvakasvatus, joka sitten huomioi tämän tietyn osa-alueen koko siitä medialukutaidon kirjosta.
tavoitteena, semmoisena ylevänä päätavoitteena on se, että meidän kasvatettavasta kehittyisi itsenäinen henkilö, jolla on aika laaja pelisivistys, osaaminen, hyvä pelilukutaito ja joka kokee voivansa hyvin. Iso osa pelikasvatuksesta tapahtuu esimerkiksi sellaisille henkilöille, jotka on aktiivisia pelaajia jo, ja jotka tuntee hyvin pelikulttuurin monet muodot. Mutta sitten voi olla se tilanne, että ei välttämättä ole esimerkiksi toi arjen hallinta hirveän hyvin hanskassa, niin se tavoite on tosiaan se, että nämä kummatkin toteutuu siinä tilanteessa. Että sen lisäksi, että osaa pelata, tietää ja ymmärtää, miten pelit toimii ja ketkä niitä tekee, niin myös kokee sen oman pelaamisen ja muun elämän hyväksi. Eli hyvä elämä on se, mitä mediakasvatuksella ja pelikasvatuksella tavoitellaan. Meriläinen listaa tässä väitöskirjassaan myös teesejä, ja nämä on aika hyviä mun mielestä siihen, että minkälaista se pelikasvatus sitten on. Ajatus tietysti siinä on se, että lähdetään tästä pelisivistyksen ajatuksesta, että ajatellaan, että tämä tavoite on joku isompi ja laajempi kokonaisuus kuin sitten pelkästään se, että meillä on joku niin kuin pyrkimys, hyvä pyrkimys tässä pelikasvatuksessa, mitä me tehdään. Tämä on hirveän tärkeä lähtökohta pelikasvatuksessa, eli sen olisi hyvä olla keskustelevaa ja myös sitten osallistavaa. Että se, kun puhutaan rajojen asettamisesta esimerkiksi ja ruutuajasta ja muusta, niin ne usein tämmöiset annetaan sille pelaajalle ylhäältä päin. Niissä ei välttämättä käydä hirveästi keskustelua, varsinkin kun ollaan lasten kanssa lapsia kasvattamassa. Aikuisten kanssa tietysti se on ehkä luonnollisemmin toteutuu, mutta lapsilla semmoinen sanelu saattaa olla arkista, kun puhutaan pelaamiseen liittyvissä kysymyksissä. Otetaan se kasvatuksen kohde tasa-arvoiseksi siinä mielessä, että niillä vaikutuksilla tai niillä keskusteluilla, mitä käydään, niin arvostetaan sitä mielipidettä ja myös sitten huomioidaan niitä ajatuksia, mitä kasvatettavalla tähän aiheeseen liittyen on. Ja tuodaan sitten myös hyvät perustelut niihin, että minkä takia me esimerkiksi ajatellaan asioista eri lailla. Kasvatuksen on hyvä olla tietoista ja tiedostavaa toimintaa. Että jos meillä itsellämme on esimerkiksi ennakkoluuloja, mitkä kohdentuu peleihin, tai me pidetään sitä jollain tavalla turhana toimintana, niin silloin me ei olla välttämättä hirveän tietoisia niistä omista, tai että meidän on hyvä ainakin olla tietoisia niistä omista arvoista, koska arvot ei välttämättä aina ole niitä parhaita kasvatuksen ohjaajia, koska meillä on kuitenkin sitten paljon tutkimusta, jotka sanoo toista kuin sen, että pelaaminen on hyödytöntä tai ajanhukkaa. Et tiedostetaan ne omat ennakkoasenteet ja arvot ja tehdään sitten se kasvatustoiminta mieluummin tietoon perustuen. Ymmärretään, tehdään yksilöllistä, muokataan sitä tilanteen ja kasvatettavan muuttuvien tilanteiden mukaan. Että semmoinen esimerkiksi tiukka ruutu aika 2 tuntia päivässä, niin ei ole hirveän yksilöllistä. Se ei ymmärrä olla millään tavalla sitä, että elämäntilanteet muuttuu. Joskus 2 tuntia voi olla ihan liikaa. Ja joskus taas se ei riitä millään tavalla, jos esimerkiksi harrastetaan tavoitteellisesti elektronista urheilua. Huomioidaan nimenomaan se kokonaisuus ja pyritään tasapainoon. Et sen sijaan, että keskitytään niiden riskien ehkäisyyn, mietitään sitä, että miten tämä pelaaminen on siinä arjessa tasapainoinen osa. Mietitään kaikkia niitä muita asioita, mitkä pitää saavuttaa ja rakennetaan siitä arjen mediasta semmoinen kokonaisuus, mikä on tasapainossa niiden asioiden kanssa, mitä sitten halutaan kasvattaa kasvatettavalla. No tuossa on Saara Salomaa ja Pekka Mertala myös hahmotteli tuohon pelikasvattajan käsikirja kakkoseen kirjoittamassaan artikkelissa pelikasvatusta mun mielestä tosi hyvin näiden 3 tämmöisen tavallaan näkökulman kautta. Toisaalta pelikasvatus on sitä, että hyödynnetään pelejä asioiden opettamiseen. Simulaatiopelit, opetuspelit,
ja vaikka historian opetus pelien avulla, niin nämä on kaikki semmoisia, missä pelit on hyviä. Koodausajattelun opettaminen ja muut on tavallaan oikein hyvä käyttötapa peleille. Ja silloinkin voidaan puhua pelikasvatuksesta, että me otetaan joku peli, hyödynnetään sitä siihen kasvatustavoitteen saavuttamiseen. Mutta se on vain yksi osa pelikasvatusta. Et pelikasvatus ei suinkaan tarkoita pelkästään sitä, että pelataan ja opitaan asioita, vaan me voidaan myös miettiä pelejä tämmöisen tarkastelun kohteena, eli opetetaan peleistä, mietitään niitä mahdollisia arvoja, joita pelit välittää, keskustellaan valinnoista, joita pelejä tehdessä on tehty, esimerkiksi representaatio ja rahan käyttö ja tämän tyyppiset asiat on hirveän tärkeitä. Ja niistä voi keskustella, vaikka ei olisi itse millään tavalla pelaaja, että ajatellaan sitä peliä silloin tämmöisenä mediateoksena ja käytetään sitten ihan medialukutaitoa ja analysoidaan niitä teoksia, mitä pelit on. Ja kolmas asia on tietysti tämä, että meidän yhteiskunnassa on tapahtumassa semmoinen iso pelillistymisen muutos, kun työn arvostus laskee tai työtä ei nähdä enää ehkä välttämättä tärkeimpänä asiana maailmassa tai elämässä. Ja tämmöinen leikillinen ja vapaa ajattelu ja tavallaan se itselle tärkeiden asioiden tekeminen on kasvussa, niin se myös, että kun meidän yhteiskunnasta tulee tämmöinen pelillinen ja kaiken näköiset leaderboardit ja kisat ja visat sosiaalisessa mediassa ja kaikki muut on tosi isossa suosiossa, niin keskustellaan myös näistä kysymyksistä, että mitä se tarkoittaa, mitä tarkoittaa pelillistyminen ja minkälaista esimerkiksi kilpailuasetelmat ja muut, että minkälaisia arvoja me välitetään niillä. Et nämä on hirveän kiinnostavia ja mehukkaita aiheita, joista voi keskustella pelikasvatuksen sisällä ja ne usein myös sit haastaa sitä pelaajaa. Ja tämä on ehkä se, mistä eniten sit väännetään kättä noiden kanssa, jotka on syvällä pelikulttuurissa, että miten esimerkiksi peliyhteisöissä huomioidaan se, että pelaajat on moninaistumassa, että sieltä löytyy kaiken ikäistä, kaiken näköistä, kaikkea sukupuolta olevaa pelaajaa ja miten me sitten huomioidaan se, että niistä peliyhteisöistä muodostuu semmoisia turvallisia ympäristöjä, joissa kaikki voi sitä peliharrastusta ja itseään toteuttaa. No sitten pelikasvattaja tietysti toimii monella eri tasolla. Mä itse toimin aika ylätasolla näissä asioissa, kun koordinoin esimerkiksi vuosittain kansallista peliviikkoa, mutta nämä tasot on tietysti se ihan pelaaja ja sen läheiset, että se on se ensimmäinen taso, jolla voi toimia, että keskustellaan siellä kotona sen oman pelaajan kanssa tai oman asiakkaan oppilaan kanssa ja mietitään sitä, että mitä pelaaminen just sulle merkitsee ja pelaajan vanhemmille tai muille läheisille. Seuraavaksi tulee tietysti paikallisyhteisön taso, eli mietitään sitä, että ketkä on täällä meidän kunnassa niitä ihmisiä, joilla on samaan aiheeseen liittyviä kiinnostuksia, tuodaan niitä saman pöydän ääreen ja keskustellaan siitä, että miten me voitaisiin täällä omassa kunnassa tai omalla asuinalueella edistää esimerkiksi positiivista pelikulttuuria, koska se on kuitenkin nuorille hirveän merkittävä osa ja tällä hetkellä jo kolmanneksi tärkein harrastus suomalaisille lapsille harrastus- tai joukkueliikunnan ja yksilöliikunnan jälkeen. Ja sitten viimeinen taso on tietysti tämä median ja yhteiskunnan taso, eli se on sitten, mietitään mediakeskusteluja, että kuinka peleistä puhutaan, ja tämä on se, mihin pelikasvattajien verkosto on paljon yrittänyt vaikuttaa, eli siihen, että pelit nähdään yhtä hyväksyttävänä osana kulttuuria kuin muutkin mediamuodot. Ja kiinnitetään myös sit huomiota niihin tilanteisiin, missä sitten pelit voi olla osa jotain muuta ongelmakäyttäytymistä. No, mitä teille sitten saatte tästä heti kättä pidempää matkaan ennen kuin mennään keskusteluihin, niin meillä on tuotettu paljon työkaluja avuksi aloitteleville ja kokeneille pelikasvattajille.
ensimmäinen, mistä kannattaa lähteä liikenteeseen, on pelikasvattajan käsikirjat. Nämä löytyy, ykkönen löytyy suomeksi ja englanniksi ja kakkonen löytyy suomeksi ja ruotsiksi. Ja niistä löytyy satoja sivuja asiantuntija-artikkeleita pelaamiseen eri puolista. Ja nämä on maksuttomia, ne saa ladata ilmaiseksi tuosta pelikasvatus.fi-osoitteesta. Hirveän hyvä ajankohta siihen, että jos miettii, että miten näitä pelikasvatuksen teemoja voisi ottaa esimerkiksi asiakkaiden kanssa keskusteluun, niin on peliviikko. Vietetään vuosittain marraskuun toisella viikolla. Ja sitten se, mitä kannattaa tietysti tehdä, on, että kannattaa liittyä pelikasvattajien verkostoon. Löytyy tuolta Facebookista, eli kirjoitatte sinne pelikasvattajien verkosto ja tuutte sitten keskustelemaan, koska se on tosi aktiivinen Facebook-ryhmä. Se on nyt tässä 10 vuodessa kasvanut yli 2000 jäseneen. Ja jos joku on kiinnostunut uudemmista yhteisöistä, niin meiltä löytyy myös Discord-palvelin, mihin voi tulla sitten juttelemaan vähän reaaliaikaisemmin kuin tuonne Facebookin puolelle. Jos käytätte sosiaalista mediaa, niin kannattaa laittaa hashtag pelikasvatusseurantaan, niin sitten sieltä saatte tietoa esimerkiksi, kun on erinäköisiä tapahtumia ja tempauksia, tai kun on tulossa jotain uusia koulutuksia. Nyt esimerkiksi tämä Non-Toxic Syrjimätön pelikulttuuri järjestää vielä Zoom-koulutuksen tuossa ensi viikolla, jos aihe kiinnostaa, niin sieltä voisit lisää ottaa tästä tähän aiheeseen liittyen. Sitten on pelikasvatus.fi-sivusto, mistä tämä Mertalan ja Saara Salomaankin tietoista pelikasvatusta artikkeli löytyy. Ja tänne me kootaan koko verkoston tuottamaa sisältöä, ja se on hyvä lähtökohta sitten lähteä liikenteeseen ja etsimään näitä materiaaleja, mitä eri toimintasektoreille sitten tuotetaan. Löytyy elektronisesta urheilusta, nuorisotyöstä ja sitten tietysti kaikki nämä pelikasvattajan käsikirjat ja muut ja linkit meidän verkoston sivuille täältä samasta paikasta.